Anteeksi, näettekö menikö tästä bussi numero 36? Noka enpä tuota suottana olla panematta merkillä. Onko siitä kauan? No mittekä tuohon sanos? Lieköhän tää Kotvasekka, Perttu. Mutta se siis meni jo. No, eikäpä tuo ole saattana männä loikahotto. Miten hän nyt otto? Ja se siis oli 36. Tiiä häntä. Sitä on niin moneen sorttista tuota kolomosta. Niin kuin kuutosta. Savolaiset, Suomen kierroin kansa.